Se olisi kuulkaa aika starttaa tän talven pilkkikausi. Let's go! Tää on mun lempparipuoli. Tää on niinku tosi hyvä aluetta. Täällä kyllä kalaa tulee. Siis on vieläkin. Ottaisiko uudestaan? Nyt on paha tilanne. Oi hitto, tää on iso. Tää on kyllä ihan eri leveli fightti. Mä tiputin ton tohon avantoon, niin tuli niinku saman tien. Jumalauta. Se olisi kuulkaa aika starttaa tän talven pilkkikausi. Let's go! Talvi tuli todella yllättäen tänne pääkaupunkiseudulle. Siis nyt on marraskuu ja mä en oikeasti tiedä milloin mä oon viimeksi, tai muista milloin mä oon viimeksi pilkkinyt marraskuussa. Tänään on Kirjolohen pilkintää luvassa. Viime talven mä kävin täällä kerran. Kaloja näkyi ihan hemmetisti kaiussa, mutta me ei saatu niitä ottamaan. Mä siis käytin kaikki kikat, mitä oli käytettävissä tai mitä mä osasin, mitä mä tiesin. Ei saatu kirjolohia. Tässä oli 2 äijää meidän lisäksi. Ne pilkki myös aktiivipilkeillä, mutta sitten niillä oli myös oottoonget. Ja ne sai oottoongella kalaa, mutta ne ei saanut myöskään aktiivipilkillä. Eli ei ollut varmaankaan helppo päivä, mutta tänään otetaan uusi yritys. Mä haluan aktiivipilkkeen, mä haluan saada sen kirjolohen. Mä en tykkää niin paljon ainakaan talvella ootella ja käyttää ootto-onkea. Mutta nyt lähdetään testaikaa, että onko täällä paksu jää. Tässä on joku jo kävellyt, mutta se ei välttämättä tarkoita, että se kestää tänään. Mutta siitä pitää aina ottaa selville ja totta kai meillä on naskalit kaulassa. Tsekataan, katsotaan päästäänkö me. Okei, testataan tästä. Hyvin on jäätä. On tässä yli 10 senttiä ainakin tässä rannassa. Nyt tehdään vielä toinen testireikä vähän tuohon ulammas. Nää rannat on kyllä hyviä spotteja, että tästäkin periaatteessa voisi saada kalaa. Mutta käydään tutkia alueet vähän vielä. Mistäkään se oli about näet holleet, oli viimeksi hyvät mähinät. Tässä on joku muukin pilkkinyt jo. Tehdään tähän näin yksi hole. Tässäkin on se 10 senttiä kyllä. Tuolla keskellä saattaa olla vähän vielä heikommat jäät, mutta tässä spotissa ei tarvi mennä tonne keskelle välttämättä. Usein tässä rannan tuntumassa on parhaat paikat, ainakin kesäsi olla. Joten lähdetään koluun rantoihin. Pilkkikauden ensimmäinen avanto. Lähdetään siellä klassisella morrin deeruksella. Oho! Se oli heti kala alla. Täällä ei oikein muita kaloja, joku kirjolohjet ja se on isompia tollasia kaikuja, niin se on kyllä aina sitten girbeliina. Otetaan pieni välinecheck. Eli mulla on periaatteessa mun niinku ahvensetit messissä. Mulla on 4 morrivapaa. Näissä on kaikissa 0,20 mono, mikä mun mielestä riittää tähän aika hyvin. 0,20 mono on aika paksu ja sen pitäisi kyllä niinku kestää kyllä kirjolohen väännöt helpostikin. Mulla on siksi näissä ahvenseteissä 0,20, koska sit oikeasti jos se iso ahven iskee siihen, niin mä en halua menettää sitä, että mun siimat katkeaa. Mä en usko, että niin sen kalansanin suhteen silloin väli onko se 0,14 tai 0,20, etenkin täällä Etelä-Suomessa, missä on vähän sameempia vesiä. Sitten mä ymmärrän, että jos sä kalastat jossain Lapin kristallinkirkkaissa vesissä ehkä jotain siikaa, niin sitten pitää vähän sitä siiman paksuuttakin tai sen kanssa kikkailla. Mutta täällä on myös 0,20 mono. Aika kevyet kuitenkin se, mutta kyllä tässä on jerkku, että kyllä sä saat sen vastarin perille. Ja no sittenhän sitä kalaa väsytellään tästä siimasta, eli jengihän käyttää niitä kunnon keloja tai niitä kunnon niinku tavallaan minivirveleitä, missä on jarru ja kaikki. Et tässä hommassa voisi olla jees, koska nuo kirjolohet kyllä sit oikeasti myllää, että ahvenen sä vaan nostat tälleen näin, mutta kirjolohi sä et vaan nosta sitä noin vaan jäälle, että se faittaa. Mä tiedän, että jengi käyttää noita nostokoukkuja tässä kirjolohen pilkinnässä, mikä olisi varmasti ihan fiksu ratkaisu, koska ei tästä siimasta sitä kyllä, niin, ehkä sen pystyisi just, mutta sitten siinä on riski, että koukut oikeenee ja siima kyllä saattaa katkea, jos joku 1,5 kilon kirjolohen nostat vaan tälleen jäälle. Niin se nostaa sitten tuosta kädellä tuolta avannosta ylös. Tai nostokoukku olisi kyllä pirun hyvä. Pitää ehkä sellainen homma, ja sitä rupeaa enemmän harrastaa. Joo, mä lähden tällaisen ihan perusmorrin liikenteeseen. Pitäisiköhän meidän laittaa siihen kärpäsen toukkioon. Hyvä startti. Paitsi että viimeiskin me nähtiin kyllä aika paljon näitä kaloja täällä, mutta ei saatu niitä ottamaan. Tässä nyt tuli taas muutama kala. Noi on kirjolohi.
Ekalla reijällä näkyi paljon kaloja, mutta ne ei suostunut ottaa mun morreihin. Tarjosin muutamia eri värejä. Joten päätin koittaa tuollaista perhoa, jota ei ollut kyllä pilkkimiseen tehty. Se oli aivan liian kevyt ja sitä oli tosi vaikea upottaa tonne. Mutta kesällä mä olin saanut olla hyviä tuloksia perhokalastain tässä samassa paikassa, niin mä päätin kokeilla sitä. Siellä on kala. Oi. Hitto, nyt on paha tilanne, se on ihan tossa jääkanne alla. Oh my days. Oh. Voi saakeli. Saankohan mä tän? Tää on kyllä ihan eri leveli fightti. Tässä on se nostokoukku. Siinä se on. Come on! Elämäni ensimmäinen pilkkikirre. Siis, se tuli tuolla perholla. Tuo oli todella hämmentävä tärppi. Siis, okei, mä tainan tätä kalaa, mä kerron teille. Joo, tosiaan tää moppi perho ei ole nyt ihan suunniteltu tähän pilkkimiseen. Tää on aika kevyt ja sit toi moppi tekee kans sen, että se uppoo tosi huonosti. Joten tästä voisi tehdä sellaisen pilkkiversion vielä. Mä suunnittelin tän nimenomaan perhonheittoa varten tälle mestalle. Mutta toi oli tosi mystinen, mitä toi kala tärppäs, koska mä kalastin jos aika pinnan 1,5 metrissä ja mä näin, että siellä alempana pohjan tuntumassa oli kala. Niin mä lähdin sit laskemaan näin, ja koska toi nyt uppoo tosi huonosti ja hitaasti, niin se lähti leijailemaan sinne alas ja mulla oli siima löysällä tosi pitkä. Ja sit mä huomasin, että okei, se kala lähti nousee ja se oli oikeastaan siinä mun pilkin kohdalla. Ja sit se täräytti kiinni. Eli mulla oli noin löysät siimat sillä vaiheessa. Ja mä vasta huomasin oikeastaan just sen kaijun takia, että siinä oli kala kiinni. Nyt kyllä ihan selvästi ton kalan jälkeen hiljeni. En tiedä sit säikähtiikö ne myllyä vai mikä oli, mutta siis yhdessä vaiheessa se oli niin tosi paljon actionia. Näkyy koko ajan melkein. Ei nyt koko ajan, mutta kala näkyy paljon kaijussa. Ja ton jälkeen kun mä sain kalat, mä en nähnyt vielä yhtäkään kalaa sen jälkeen. Mä oon nyt varmaan 15-20 minuuttia ainakin pilkkinyt. Et en tiedä, pitäisikö tässä nyt vaihtaa sit spottia. Että onko se jotenkin yleinen juttu, että ne säikähtää ja sitten ne liikahtaa se parvi jonnekin muualle. Vai mikä homma, koska selvästi tapahtunut joku muutos ton kalan jälkeen. Mutta mä nyt oon tässä vielä hetken. Ehkä ne palaa tähän hetken päästä takaisin. Katsotaan, onko se juttu. Vai kannattaako oikeasti sitten saa kalan ja vaihtaa reikää. Joo, nyt siirrytään pikkasen. Siis mä en tiedä mitä tässä tapahtui, mutta muutamia kaloja näkyi, mutta selvästi hiljentyi sen jälkeen, kun me saatiin se kala tästä. Kun me käytiin täällä viime vuonna broidinkaan, niin täällä oli vähän ikävämpi meininki silloin. Saavuttiin tuolta tulee toi Parkkiksen polku. Siinä käppäiltiin jäälle ja katsottiin, että siinä on sellaisia kuhmuja jään päällä. Vähän niinku kasoja. Potkastiin siinä yksi auki, niin siellä oli joku ihme kepukka, jos lähti siima jään alle. Ei mitään merkintää, ei mitään. Sitten me ruvettiin kattelemaan, niin niitä oli joku 10 tossa noin, koko toi ranta täynnä. Ja siellä oli Ottonkin. Sattu valvoja olemaan vissiin samaan aikaan jäällä, niin se nosteli niitä. Niitä oli täällä ympäri ämpäri. Siellä on kala. Oi. Hitto, et vääntää. Oh my days. Tää on kyllä ihan eri leveli fightti kuin mikä ahven. Ai hitto, se hakkaa tuon jääkanttoon. Oh. Come on, tuu. Oi hitto, tää on iso. Ai. Pitäis olla nostokoukku. Oh niin. Ais. Come on. Kyllä siirtyminen kannatti. Nyt mä laitoin ton punaisen morrin. Joha tempas. Oliko toi 5 millinen? Pirun nätti. No nyt me voidaan tehdä sellainen havainto ehkä, että siirtyminen kannattaa, koska mulla ei oikeesti mennyt hirveän pitkään. Siirryin tosta muutama metri tähän näin, niin johan naukas. Joo, täällä voi tehdä sit silleen, jos tulee toi kiintiö täyteen ja haluaa vielä jatkaa kalastusta, niin jos toisen luvan, niin saa kalastaa sitten 2 kalaa lisää. Eli
Mutta se on sit maksimi, eli 4 kalaa saa vuorokaudessa vaan ottaa täältä. Ja mä nyt otin ton lisälupan ja nyt nousee kala muuta. Ei. Siinä on ihan mojova. Tää on aika tällaista, että ei noihin niinku ei silleen reagoimaan tai mitään. Mä oon huomannut, että enemmänkin sellainen rauhallinen nypyttely kautta paikoillaan pitäminen on niinku paras tapa, että sit se tulee ja ottaa se, jos se haluu sen. Et ei tässä niinku oikein ehdi tehdä mitään, että se kala ilmestyy tuohon ruutuun, sit se joko ottaa sen tai sit se lähtee suoraan menee ja sit se on niinku, tilanne on niinku siinä, että sä et oikein ehdi tekemään mitään. Siellä on, oi pääsi irti. Just kun oli ruokatauko. Totta kai sillä. Aika klassikko. Sitten kun just rupeat safkaamaan, niin hirveä actioni. Sitä ennen, en mä tiedä, tunti, aika hiljasta. Sen edellisen kalan jälkeen taas kävi sama kuin ekalla vannalla. Meininki vaan jotenkin sammu. Kyllä tossa kaloja näkyy aina silloin tällöin, mutta ihan eri tasolla kuin silloin kun mä tulin tähän avannolle. Mutta toi oli hemmetin mielenkiintoinen ennen tuota tärppiä. Siis pysty suoraan, tosi kovalla vauhdilla. Ei ihan pohjasta, mutta pohjan läheltä lähtee nousee kala kohti niin kuin pintaa. Sitten mä katsoin, että okei, nyt se meni mun pilkin ohi, että mitä hittoa, mihin se niin kuin menee, tuleeko se avannasta ulos. Sitten se tavallaan jo hävii keilasta, se on ihan tossa niin kuin kaikukuvan yläreunassa. Ja sitten toi mun kaikuanturi liikahtaa, tai toi piuha mä näen menee se nyt. Niin se kala kävi todennäköisesti tärppäämässä mun kaikuluotaimen anturiin. Onko kenellekään ikin käynyt tollasta? Siis pakko se olla, koska toi piuha tuli suoraan ylös ja sit se oli tossa pinnan kohdalla. Ja sit liikahtaa toi anturin piuha. Pakko sen on käynyt kopauttaa siihen. En mä tiedä mitä se kelasi. Aika iso suupala. Ennen safkaa mä kävin tekemään pari reikää taas parikymmentä metriä tonne päin. Käydään testaan ne. Ois pitänyt oikeesti siirtyä jo aikapäivää sitten, mutta vähän jumahdin tähän. Päivää. Ootko saanut? On tästä pari tullut jo. Hyvin näyttäisi olevan kalaa jo liikkeellä. No ei siellä ollut yhtä auto, mä ajattelin, on täällä joku. Joo. Oli tuossa aamulla pari muuta tuolla. Tuolla oli reikki tuolla. Joo. Aivan sairaasti. Okei. Reikki meina. Näkyykö verta? Ei. En tiedä. Mikä tämmönen ihme? Mikä jäällä oli tämmönen? Ei mitään hajua. Ei oo kyllä. Olisiko se joku syötti? Jaa, se on oikein kaiku ja kaikki. Joo. Ajattelin joo. Kaiku on ihan kiva tässä hommassa. Näkee vähän, että mitä siellä tapahtuu. Kyllä tässä aika paljon kalaa on. Minkälaisella vehkellä sä pilkit olet? No siis mulla on nyt... Jossahan sulla on? Mulla ei ole ihan... Tää ei ole niinku... Tää on niinku perho. Mä kävin tässä kesällä heittää perhoa ja... Joo. Tää ei ole niinku ihan pilkkimiseen tarkoitettu. Tää uppoo tosi hitaasti ja huonosti, mutta tohon niinku... Mä kalastin morrilla aika pitkään. Näillä ei tullut mitään. Sitten mä tiputin ton tohon avantoon, niin tuli niinku saman tien kala. Aika jännä. Tähän kävi sitten yksi tärppäämässä ja toinen tuli kyllä tuolla morri-tahnaviritelmä. En mä tommoista nähnytkään ennen. Joo, tää on enemmänkin perhokalastukseen mä oon tehnyt tänne. Niin sä oot ite tehnyt? Joo, ite kyllä. Joo, se näytti vaan niin. Se on kyllä ihan hyvä, tää on tuollaista mikrokuitumopista tää otettu. Mutta se on aika veikeä tuolla vedessä. Ne tykkäs tosi paljon tosta kesällä. Mä sit pannut vaan koukun siihen. Joo, koukun siihen. Sidoin mä sen langalla kiinni. Ja... Joo, niin sä oot perhesitoja, joo. Juu. Ehkäs pitää olla enempi painoa. Joo, painoa pitäisi kyllä ehdottomasti olla. Nyt paris tässä pilkkeessä, mutta perhon heitto, se on ihan hyvä paino. Katsotaan, tulisiko joku näytille. Tässä vähän väliä on. Jännä, kun se näyttää väritkin. Joo, toi tumma on niinku aina sellaista kiinteämpää aineesta. No nyt siinä tuli, nyt on kala alla. Nyt. Ja siellä on kala kiinni. Ei pääsi irti. Jumalauta. Ai perkutti. Siinä oli kala kiinni.
On se aika jännää toi. Ja mä oon nyt kalastellut tätä vanhaan grillipaikan rantaa. Tuolla jossain näkyy mun bagi. Sieltä aloitin ja nyt mä oon tullut tätä rantaa. Mä oon tehnyt tämän päivän aikana, olisiko 5 reikää. Tää on mun lempparipuoli. Tää on niinku tosi hyvää aluetta. Täällä kyllä kalaa tulee. Jos oot täällä ensimmäistä kertaa liikkeellä, niin tuu vaikka tänne päätyy. Tuolla on toi lahdukka, missä heiteltiin perhoa. Tää koko alue on hyvää. No oikeastaan koko lampi on hyvää. Tää on niin pieni paikka ja tänne kuitenkin istaa sen verran, että kyllä täällä yleensä aina on kalloa. Siis savolaiset taas vähän murret. Mä oon saanut tosta huomautuksia. Kalloa. Ai, kävi. Siis on vielä. Ottaisiko uudestaan? Nyt otti. Oi. Faisti. Kova myllä. Sitä on kyllä brutaali, kun tulee heti tohon jääkanne alle. Okei, mene. Yes. Pakko sanoa, että tää perho toimii kyllä. Ai saakeli. Okei, nostokoukku on kyllä aika niinku... Nice. Joo, nostokoukku on kyllä aika must. Perho rokkaa. Yksi kala puuttuu, että olisi kiintiö täynnä. Katsotaan saadaanko se. Siirryin tässä vielä vähän peremmälle tähän niin sanottuun Perholahteen, jos saataisiin se vika kala vielä täältä. Rupeaa kyllä ilta pimenee marraskuun, niin täällä joskus 3 jo pimeä. Pikkasen madaltuu, tässä on nyt 3 metriä. No joo, aika sama. Tätä linjaa mitä mä oon vetänyt, tässä on 3,5 metriä ollut koko ajan. Kalaa kyllä näkyy tasaisesti. Perho ja punainen morri on ollut päivän ottipelit. Vitsi, täällä kyllä siisti. Vuoden eka pilkkireissu. Come on. Tästä se lähtee taas. Oikein nätti startti. Kalaa tuli. Päästiin vääntämään vähän kirjolohjen kaa. Feels good. Tänä vuonna edetään taas tosissaan sitä kilon ahventa. Katsotaan löytyisikö se jostain. Viime talven isoin oli 800 grammanen. Ehkä pikkasen alle. Oli sellainen 38 senttinen. Todella nätti ahven mereltä. Joo, varmaan jotain muutakin. Tässä ei ollut kala toi. Katsotaan mitä muuta keksitään tänä talvena. Joo, tässä on niinku 3,5 metriä, 3 metriä ollut tässä 20 metriä rannasta, niin nyt on kala alla. Voi olla, että se syönti loppuu nyt kun hämärtyy. Voi olla, että se loppuu nyt. Ei näytä jotenkin yhtään noita enää kiinnostavan. Kyllä se tähän aikaan vuodesta varmaan se päivän kirkkain aika on sitä parasta. Sitten kun se ilta pimenee, niin kyllä se kala sitten käy nukkumaan. Niin kuin säkin ja mäkin teemme. Jep. Ilmeisesti taas toi ihan jääkanne alla. Ja irti.
on välillä ihan tossa jääkannen alla. Jep, niinku tää. Oh shit. Onpa siellä hyvän kokoinen. Noin. Let's go. Tällä kertaa otti punaiseen morriin. Näin se kausi on taas avattu. Olipahan huikea reissu. Muista laittaa kanavatilauksia, niin pysyt tän talven pilkkimeiningeissä mukana ja jätä videolle tykkäys, jos pidit siitä. Se on ilmainen tapa tukea tätä mun videotuotantoa. Mutta mä vielä kiitän sua, että katsoit tän videon ja olit messissä. Katsotaan missä seikkailu on seuraavalla kerralla. Ei muuta kuin nähdään silloin. Se on moro.